Loistavaa. Tervetuloa Mighty Finland podcastin mukaan Martti J. Kari, hengästyttävän elämän pyörteisiin. Studiossa ainakin taistelee pari Ville, morstaa, Ville. Morjesta Ville. Morjes Ville. Martti Karin elämä oli varsinainen seikkailu tosiaan alusta loppuun, jonka myöden myös hänen elämänkertansa käsikirjoitukset eivät pala, on vauhdikas ja koskettava tarina suomalaisen maanpuolustahdon, sisukkuuden ja määrätietoisuuden ilmentymästä koko kansan tuntemasta tiedustelumiehestä. Marasta meillä on tänään puhumassa elämänkerran kirjoittaja ilmeisesti hyväksystäväksi muodostunut Laura Halminen ja Maran hyvä ystävä kollega kenraalimajori EVP Harri Ohra. Tervetuloa molemmille. Kiitos. Kiitos. Menikö nämä tuota, oikein. En, en oikein, mitään, päin, kent... oikein, päin, oikein päin päin. ainakin, meni. Ei hyvä ystävä, mutta se kum, kummallakin kyllä. Just Näillä tain. pärjätään. En, enkä mitään kenttäalennusta antanut tällä kertaa. Mä oon jotain kenraalia, mä oon joskus vähän jos alentanut tässä tota introni yhteydessä. Niin... Siitä kyllä kuullaan jälkikäteen. <coughs> niin, jos, sanomista <coughs> kyllä tulee. Kyllä. Tota, joo, tosiaan meidän perustaistelumenetelmä on se, että me kysytään, että ketä te ajattelit. mikä tyyppi, mikä siivousalue, lähdetään Laura Susti liikkeelle. Laura jäi ei eikä ihmettelemättä termiä siivousalue. Tämä, tämä, on, tämä on, varmaan jotain, niin no, siviili, siviili ei taas tiedä. Mutta ehkä, ehkä siviilille varmaan kerrotaan sitten viimeistään siinä vaiheessa, kun jakso menee pihalle ja käy ilmi, että taas se harvin ei tiedä jotain. Mä on, mä on toimittaja. Enkä ehkä pelkästään toimittaja. Mä tykkään sanoa, että mä oon mä on kirjoittaja, joka kertoo tarinoita, jolla toivottavasti on merkitystä. Ne, jotka on tosia. Riitikö sitä? Se oli lyhyt ja ytimekäs ja erittäin kuvaava. Joo. Sitten me Harri, sama kysymys. No joo, oma tontti pitää pitää puhtaana. Ja, ja, ja myöskin siinä tarvitaan joskus kaverin apua ja myöskin valmis antaa kaverille apua, niin tota pidät pitämään niin tota hänenkin tonttinsa puhtaana. Eli, eli tausta on vahvasti tiedustelussa ja puolustusvoimien toiminnassa tietysti kaiken kaikkiaan. Ja, ja, ja tuossa puolustusvoimissa tupsahdin eläkkeelle 2019 ja sen jälkeen viisi vuotta puolustusministeriössä ja nyt sitten toimin eri puolella tämmöisenä vanhempana neuvonantajana senior advisorina. Okei, okay, okay. niin. sitten Martti Ikari, mikä tyyppi, mikä siivousalue hän oli? Toivottavasti yleisö ei haittaa, että olen tottunut pitämään pitkiä taukoja, kun muotoilen ajatuksiani näiden taukojen aikana. Vai pystyykö muotoilemaan tämä oikein lyhyesti ja, lyhyesti ja ytimekkäästi? Ei tarvi välttämättä olla edes niin lyhyesti. Mutta. Siis Mara, Mara oli Suomen tietääkseni niin ainoa apu, sotilastiedustelun apulaispäällikkö. Eversti, noin kolmen eri korkeakoulututkinnon mies, joka vielä lukiossa veti pitkän rivin nelosia. Sitten tilanne muuttui. Väitteli, väitteli, tohtoriksikin vielä, vielä tota, puolustusvoimien uransa jälkeen, joka, joka siis loppui reservin jäämiseen vuonna 2017. Laskuvarjo jääkäri, venäläisen kulttuurin ja kielen suuri ystävä, fiili jopa, tavallaan, jos puhutaan tällaisessa klassisessa merkityksessä, eikä mennä mihinkään ihme-Venäjä-trollikeskusteluihin. Ja, ja, no hitta, Mara oli niin monia asioita, että ei sitä kyllä pysty niinku kauhean <coughs> lyhyesti selittämään, mutta tuossa nyt oli ainakin jotain. Joo. Miten, haluatko Harri täydentää jollain tavalla vielä? Olen niin hyvä. Siis mä mä, tossa, mä, mä introon tässä Harja hiukan <coughs> myös, että Harrihan oli hyvin pitkään Maran, Maran esimies. Joo. Mm. Kyllä, ja kollega ja niin poispäin lähti jo itse asiassa, mikä kirjassakin kerrotaan, tämä, episoodi, episodi, jolloin hän oli lentävässä, meidän lentävässä koneessa ja sitten ilmoitti sieltä, niin tota, mitä kuuli muun muassa 91 tilanteesta elokuusta, jolloin, jolloin, jolloin to, voitiin todeta, että, että siitä putschista eli vallankaappauksista ei tule mitään, että älkää ampuku virolaisia. Niin Mara oli lentävässä kone, kone, koneessa ja olin silloin niin tota, tuolla pääsin tiedusteluosastolla kapteenina. Eli, eli tämmöinen yhteinen operatiivinen muisto tuolta kaukaa. Mutta sen jälkeen sitten tietysti Mara, Mara on ollut monessakin aika monen luottopakki puolustusvoimille ja sitten etenkin tiedustelulle monessa, monessa, mukana. Just niin. Miten oliko tämä sitten sun ensi, ensikohtaaminen Maran kanssa käytännössä siten, että sä istuit, istuit kallioluolassa kuuntelemassa Maran Joo. kertomuksia sieltä taivaalta vai miten te tutustuitte? Nyt Mara on kaksi kurssia nuorempi, niin, niin, me ollaan oltu kyllä yhtä aikaa myöskin kadettikoulussa, niin kuin tässä mielessä, mutta me ei silloin vielä niin sanotusti ystävystytty. Mutta sitten tämän tiedustelutoiminnan myötä enemmän ja, ja, ja yhä tiiviimmin sitten tuossa 2000-luvulla ja loppuvaiheessa sitten todellakin tiiviisti sitten, kun se tuli puolustusvoimien tiedustelukeskuksen apulaisjohtaja, kun mä olin puolustusvoimien tiedustelukeskuksen johtaja, josta sitten muotoitui aikaa muuten tämä puolustusvoimien tiedustelulaitos niin laajempana kokonaisuutena. Niin just. No entä Laura, missä vaiheessa sä pääsit tutustumaan Maraan? Mun tota, ensimmäinen muistijälki ensi kohtaamisesta on itse asiassa, se on sähköinen. Huomasin Twitterissä nimimerkin. Maraji 60. Vuosi on ollut varmaan jossain vaiheessa ehkä 2013, en muista sen tarkemmin ja valitettavasti kaikki vanhoja viestejä ei, niin ei, ei, löydykään enää, mutta tämä on mun mielikuva. Ja mä, mä tiesin, tiesin sellaisesta nim, nimimerkistä tai händlestä Ohra Aho, että okei, että et, hän oli aikaisemmin, aikaisemmin johtamisjärjestelmäkeskuksen johtaja ja, ja Suomessa ei kyllä niin kyberturvallisuudesta vielä ihan hirveästi niihin aikoihin puhuttu. Ja tämä teema kiinnosti mua. Ja tota, muistaakseni että sitten että yhtä kenraalia sinä aloin, aloin, Twitterissä seuraamaankin ja jossain kohtaa sitten havaitsin, että tällainenkin nimimerkki on täällä keskusteluissa. Ja pystyn tekemään sen johtopäätöksen, että jos, jos ihmiset asioin tiiviisti keskenään, jossain julkisessa sosiaalisen median foorumissa, niin on hyvin todennäköistä, että niillä on kyllä joku, jonkin sortin yhteys myös sitten muualla kuin pelkästään siellä, siellä somessa. Ja en nyt sitten muista enää tarkemmin, että missä vaiheessa mikäkin asia on alkanut selvitä, että kuka mitä missä. 2015 vuoteen mennessä nyt, nyt ainakin viimeistään. Et siinä olisi jo niinku useampia julkisia keskusteluja käyty ja varmaan jostain kyberistä, kyberistä, puhuttu ja varmaan muutamit muistakin asioista. Ja ehkä siinä olisi joku yksityisviestikin jossain kohtaa vaihdettu, koska, koska en, ennen, ennen pitkää tuota Ever, Ever, Eversti Mart, Martti J. Kari lähetti Helsingin Sanomien toimittajille sähkö, sähköpostiakin muistaakseni ja kysyi lounaalle. Joo, joo. Ja mä olin jotenkin silleen, että ei, ei, tällaisesta ei kyllä kieltäydytä, että no katsoa. Ja vaikka nyt olisi kuinka valtalehden toimittaja, niin, niin siinä on semmoinen tietynlainen niin vähintäänkin protokolla, protokolla kun, kun tota, ja siis mähän tähän kohtaan todettakoon, että siis mähän olen ihan totaalisen siviili, en ole, en ole suorittanut varus, varushenkilöpalvelusta, enkä yritä edes, edes niin esittää, esittää niin tietäväni siivousalueita sun muita. Mutta tota mies, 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 tuli sitten, herra tuli sitten lounalle palveluspuvussa ja mä sitten siinä niin kuin olin, siinä sitten jännitteli ja tyyppi vaikutti vähän, ei vaikutti vähän epäilevältä jotenkin, että miten, mikä, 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 tuo toimittaa, että miksi sitä kiinnostaa joku kyberturvallisuus ja jotkut tiedustelu, tiedustelut ja no sen nyt no nämä oli tätä, oli tätä maailman aikaa, kun niin Snowdenin hommelit oli vielä aika, aika uusia paljastuksia, niin ne niin liitty hyvinkin niin kuin olennaisesti toisiinsa. Ja sitten tämä, tota, sitten siinä joku lounas tilattiin ja sitten tämä Ebersti pudotti kastiketta rinnuksille. Siinä ne roikkoi pitki palvelut puvu rinnusta ja mä sitten vähän siinä ehkä tunsin pientä epämukavuutta, että pitääkö tässä nyt sanoa jotain vai, vai, vai niin kuin olla sanomatta, että miten, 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 pitäisi olla ja en mä sitten sanonut mitään. Ja, ja <coughs> opin, opin, sitten, että no se ei ollut kyllä tosiaankaan, ei ollut, ehkä se oli ensimmäinen kerta, minkä mä näin, mutta se ei ollut kyllä viimeinen. <coughs> että tämä oli niin tämä, oli, hän oli jotenkin ominaista, että no ei ihan sama, niin kuin vähän sinne päin, että ei, ei, niin kuin, ei, ei, juuri tuntunut missään. Että no ulkoinen habitus ei ollut, ei ollut tärkeää sillä, niin siinä mielessä. Ja me sitten, tota, se oli joku lounasravintola etelä espalla ja muistan jotenkin kirkkaasti sen, kun tota, lähdettiin pois sieltä ja, ja tota, itse kullakin nyt oli omat menossa sitten, kuka oli menossa mihinkin suuntaan ja Todettiin, että no ei toi nyt ollut ihan kauhean hyvää toi lounas, että mitä liian kalaa tai kanaa siinä sitten tilattu. No kahtiketta siinä ainakin <laughs> oli, se kyllä muista sattuneista syistä. Ja Mara sitten sanoi niin kuin, että tähän, että, niinku kuin, syödäänkö se Euroopalla kerralla jossain muualla. Sitten mulla oli jotenkin semmoinen, että, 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 tiedustelu ei varmaan sano vahingossa että seuraavalla kerralla. Mä jotenkin tarttuisin, että, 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 et, niinku et, et, että, ehkä mä en nyt sitten nollannutkaan jotenkin ihan totaalisesti, mutta että se on ollut tämmöistä, niin kuin, siitä, siitä alkoi jonkin sorttinen niin kuin, tuttavallinen yhteydenpito nyt joku väärä leuka varmaan olisi silleen niin kuin, että, että kontaktinotto jotain muita tämmöisiä jännittäviä ilmaisuja, mutta ei, me oltiin tuttuja. Ihmiset tuntee to tapaa toisiaan, tuntee toisiaan, ettei ei se, ei se, ei, se ole, ei se ole mitään myystistä niin kuin James Bond-juttua. Just näin. No, mutta tähän täytyy väliin sanoa, että tällä kun tiedusteluasiasta puhutaan, niin tähän kuulosti siitä, että sä pääsit tiedustelu- ja versti Martti Karin jäljille niin avointen lähteiden tiedustelun kautta periaatteessa. Jos sieltä no se oli semmoinen vahinko taus itse <laughs> asiassa. Ei, siis mä muistan, että mä ajattelin, että kun nimimerkki oli Maraji 60, Mm. Niin mä ajattelin, että se kerroi itsestään yhtään mitään, niin kuin, että, että ei se varmaan ainakaan, että ihmisten tuppaa kyllä niin kuin aika usein omasti käyttämään syntymän vuottaan mm. osana tällaisia niin kuin nettinimimerkkejä tai jotain. Niin mä ajattelin, että ne ei, ei, ei nyt tollaseen halpaa varmaan, niin kuin kukaan, <laughs> niin kuin, että, että ei kukaan tee tuota vahingossa, että se varmaan hämää. Joo. Mutta kyllä, kyllä Mara oli syntynyt vuonna 60. <laughs> aivan, aivan. Joo, tota... Itse kikkailin sen tällä tavalla, että tänään kuuntelin tämän kirjan loppuun ja tuota, täytyy kyllä sanoa, että, että tuota, oli, oli viihdyttävä pakka, se oli, oli niin kuin todella makea kuunnella ja juurikin tämä, että hän oli niin kuin jäätävä moniosaaja ja, ja just tämä, että, että Nelosen rivi vaihtui niin semmoiseen jäätävään osaamiseen ja sitten että, että, niin kuin tavallaan meidän kaikkien etu on se, että se niin kuin sieltä löytyi se tavallaan se, se joku asia, mihin oikeasti puskee sitä intoa. Siinä kohtaa on varmaan kiittäminen uuttia aika lailla. Joo, niin kyllä. Se taisi olla se, se paikka, joka nappasi kiinni hänestä. Ja yksi hyvä niin tota, huomio, että kaikki oppiminen lähtee motivaatiosta. No näin. Ihan, ihan mitä sä haluat niin tota, oppia, niin tota, jos se tuntuu niin kuin hyvältä ja omalta ja sulla on motivaatio tehdä, sen, niin silloin voidaan mennä niin kuin päätyyn asti. Just näin. Nämä rahan meni. Pää, päädystä päätyy joka kaiken näköistä. Se on nimenomaan siinä kirjassa, niin kuin, miten, miten, moneen paikkaan kaveri päätyy ja miten voi aina, niin kuin, että aina uusi kieli lisää ja sitten opiskellaan yhtä kieltä toisen kielen kautta ja, tai jotain tällaista. se, oli, se oli hämmästyttävä ja sen takia myös minusta se oli niin kuin hengästyttävää kuunnella sitä kirjaa. Joo, siinä tuli taas reflektoitua omaa tekemistä. ja näin. Siinä, että jaha, että okay, että. Tähän, mites, kun... mites mä pääsen tähän moodiin niin tässä, tässä kun käytettiin ilmaisua, että niin kun, niin kun päädystä päätyyn. Mulla tuli välitön mielikuva yhdestä tota, erään yhteisen, yhteisen tota, tuttavan käyttämästä lempinimestä niin liittyen Maraa. Ja hän sanoi, että Marahan on semmoinen <tys> pium, pium, pium. <tys> <tys> Joo, joo mutta tämä, tämä siis niin kaikella hyvällä, kaikella kunnioituksella. Tämä oli hänelle ominaista, että lähdetään johtaa johonkin suuntaan. Ja... jossain haastattelussa en muista enää, mikä se on ollut. Siis se on ollut näitä vuoden, ehkä vuoden 2022 silloin, kun tämä Marahan, Marahan, tuli suuremmalle yleisölle tunnetuksi. Tämän vuonna 2018 tehdyn tota, Venäjää käsitellen yleisöluennon perusteella. Ja vuonna 2020 kaksi, sitten kun hänestä tehtiin, alettiin niin tehdä useampia haastatteluja ja, ja puhelin ilmeisesti soi siihen tahtiin, että rouvalla oli välillä huomauttamista, että laitapa toi äänettömälle tai, jotain, niin en muista enää mikä haastattelu se oli, mutta tota, toimittaja oli Toimittaja oli käyttänyt sellaista suoraa sitaattia niinku Maran puheesta, jossa hän totesi, että, että kyllä hän tykkää, että on sellaista, sopivasti sellaista meininkiä, niin kuin, että hänellä on tämmöinen tsyt, tsyt <laughs> Tämä jäi jotenkin mieleen, että, että, <laughs> että, että, että pitää olla tälle sopivat tsyt, tsyt. Kyllä. Ja se, se on niin. jotenkin niin. maramaista mun mielestä. Mm. Ja tästä luen, luennosta niin tuli, koska se tehtiin sitten monelle kielelle, niin, niin, tuli myöskin, kun podcastia tässä tehdään, niin hän mm. teki podcastia myöskin ulkomaille niin tuota, tiettyihin, tiettyihin lähetyksiin. Joo, joo. joo. Okay. Se on mul, multa mennyt itse asiassa täysin ohi täytyykin tässä, mm. kun tämä saadaan pakettiin, niin lähteä kuuntelemaan niitä, koska joo, omakohtaiset kokemukset hänestä, niin en, en ikinä päässyt livenä häntä tapaamaan, mutta niin kuin kuten varmasti aika aika todella monelle muulle suomalaiselle, niin ensi, ensi niin kuin aito ensikosketus häneen ja hänen persoonansa tuli juurikin nimenomaan näiden samasta luentojen kautta sitten vuonna 2002, kun, kun, niitä ruvettiin uudestaan nostamaan tai kun ne nousi uudemman kerran sitten tuolla YouTuben, syövereistä ihmistä silmille. Ja vielä tästä niin tota, hänen persoonastaan. Ja, ja, kun ajatellaan sitä luentoa juuri, niin silloinhan jotkut rupesivat kiinnittämään huomioon, että mitä se pipo päässä on, niin mitä tota, <coughs> <missä> luentoa. Ja, <coughs> ja sitten ei vielä tietty, niin juuri syyhän mm. on se, että oli syöpä todettu Jaa. kaverilla jo siihen lähtien. Ja hyvin usein niin, tota, tämä esimerkki, minkä Laurakin toi esille, että joskus saattoi niin ei, näyttää hiukan ei-sotilaalliselta ja niin edelleen. Ja sitten kun on vielä tämmöinen nopea, niin hänestä hyvin tietämättä niin tekee vääriä johtopäätöksiä, niin kuin ensimmäisiä johtopäätöksiä. Ja kuitenkin, kun paljon tehdään nopeasti, niin, niin se oli myöskin samalla kertaa niin kuin näyttää nopealta, mutta se oli myöskin syvää. Eli, eli se on niin kuin erikoista hänessä, niin erikoislaatuista sitten oli, että, että hän pystyi nimenomaan sen syvy, syvyyden takia toi sitten tämmöinen pintarakenteita huomioon, juuri tämä esimerkiksi strategisen kulttuurin luominen tai ei luominen, vaan käyttämällä sitä hyväksi sitä strategiaa, niin tota, muun muassa väitöskirjassa. Just niin. Joo. Joten, tota, mä pääsin käymään avaamisyliopistossa niitä hänen ää, tiedustelun kursseja ja Tuota, se on ollut sitten vuotta 2021 tyyppisesti, niin sitten ehkä tuota, sieltä ehkä se suurin vauhti oli tietyllä tavalla ehkä jo tuota, vähenemään päin, mutta musta oli tosi mielenkiintoista tässä, kun, tämä, tämä, tuota, kun hänestä sitten tuli just tämmöinen koko kansan tiedustelumies tyyppisesti. Se niin kuin kontrasti siinä, että sä oot tehnyt, niin kuin koko elämässä, koko sun uras elänyt siellä varjoissa ja tavallaan kukaan ei ole tiennyt ja sit sä oot yhtäkkiä niin kuin se Spotlightissa. Spotlightissa, niin se on varmaan ollut aika mielenkiintoista niin kuin erityisesti tuossa ammatissa ja ammattikunnassa. Joo, ja se nimenomaan se arvostuksen tulo siihen, ja jossa voi käyttää sitä kokonaisvaltaista oikeata tietämystä ja, ja niin edelleen. Ja, että totta kai, kun hän on toiminut tiedustelussa ja tehnyt raportteja ja kaikkea muuta, niin oli uskottavia jo sinällään, mutta sitten vielä tämä mahdollisuus, mikä tuli sitten tämän luennon ja muutenkin kautta, ja juuri hän oli perustamassa koko sitä Jyväskylän yliopiston tutkimusohjelmaa tähän liittyen, niin, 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 niin se on, it, hänestä itsestään on varmaan tuntunut todella hyvältä myöskin se, niin tota, vaikka sekin juuri, että vaikka puhelin soi jatkuvasti, niin hän myöskin otti sen niin luonnollisena, että okei, okay, mä haluan jakaa sitä tietoa, minkä mä oon hankkinut niin tota, tässä koko urani varrella. Ja just näin, tuo on varmasti hyvinkin poikkeuksellinen tilanne, että tuon tyyppisessä ammatissa päätyy sellaiseen tilanteeseen, missä sitä on mahdollista niin kuin sitä omaa hyvin, hyvin laaja-alaista ja syvällistä osaamistaan päästä jakamaan vähän isommallekin piirille kuin pelkästään siellä ammattikunnassa tai pääesikunnan käytäville toisille kollegoille, niin hirmu mielenkiintoista. Tässä vähän ollaan nyt useampaakin otteeseen vähän jo sivuttu Martin uraa alkutaivaalta siellä utissa ja, ja sitten tosiaan näitä lentoja ja muita, niin pystyttekö sille jollakin tavalla summaamaan tai vähän luomaan aikajanaa siitä, että mitähän kaikkea tähän Martin, Martin uran varrelle on oikein ehtinyt Sä kirjoitat kirjan siitä. <coughs> niin. mä, niin, <en>, mä, <coughs> <sieltä. millään? tos> mä, menen, tänne liitteisiin, josta mä pääsen, pääsen tota ottamaan esiin, esiin CV. No Mä luntata sitä, mutta en <coughs> ja mä toi nyt. Toi on muuten myös tämmöinen, että kun äänikirjana jotain kuuntelee, niin jää, jää, jonkun verran asioita pois. Niin tämähän on yksi sellainen. Joo, ikävä, Joo. ikävä kyllä. Kaikkia liitteitä ei tosiaan tainnut olla äänikirjaan sisällytetty. Mutta tota, <coughs> täällä on yksi pitkä akateeminen artikkeli, jota mä nyt sitten plärään ja artikkelin lähden luettelu. Kustantaja kyllä vähän nikotteli siitä, että tuo sisällytettiin toi 30, 30 sivun korkeakoulun aiemmin, aiemmin julka, julkaisemaan. Mut, joo, siis, ähm, no siis ura, urahan... Niin kun, siis kadettikoulun jälkeen hän se vei, vei ensin, ensin tota, nyt mä, nyt mä saan tämän näyttämään siltä, kun, kun en, tota, en, en, sitä ulkoa muistaisi, mutta hän ei joka itse asiassa tässä cv on eritellyt niitä erityisen tarkasti muuta kuin, 84-88 opetusupseeri puolustusvoimat. Mutta hän oli siis tota, varusmiespalvelus sitten panssarien parissa Hämeenlinnassa, mä, mä olen, olen huolissani että niin kuin joudun asettelemaan sanojani sen suhteen, että, että, että tuota, kuka, kukaan asiantunt, asiantunteva yleisön jäsen ei, saa, ei, pääsisi huomauttamaan mun hirvittävän puutteellisesta tietämyksestä. Ei, se yleensä, yleensä, tämä huomauttelu, niin se, se kulminoituu lähinnä meihin ja meidän väärin sanomiseen. Just Just ei, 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 kannata siitä ottaa ressiä. Joo, mutta siis vuodesta 88 alkaen viestikoin laitos erilaisia tehtäviä, kuten analyysitoimiston päällikkö, öm, sitten 2000-2001 suomalaisen kriisihallintajoukon komentajana Bosnia-Herzegovinassa, josta sitten takaisin viestikoenlaitokselle laitokselle apulaisjohtajaksi. 2004-2007 puolustusasiamiehenä Puolassa, sivutoimimaana myös Ukraina, eli tämä on ollut tätä oranssin vallankumouksen aikaa, josta, josta tota palattiin sitten tota erikoiskurssien, eli nykyisen tiedustelukoulun johtoon. Ja siitä apulaisjohtajaksi, kuten jo mainittiin, puolustusvoimien tiedustelukeskukseen. 2012 alkaen johtajana viestikoelaitoksella. Sitten oltiin tuotantona päällikkönä sotilastiedustelussa ja tästä mä toivoisin, että mä pääsisin antamaan pallon sinulle, joka on kuitenkin koko aika virnuillut siinä vieressä, että ei, niin. ei, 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 ei päinvastoin. Niin totta, ei kun tossa, saa virnuilla, mutta kuuluukin virnuilla. Ei, ei kun ei ollut mitään virnuilemisen, Tämä vaan kodostaa sitä, että hänellä on niin kun, niin kun työnkin suhteen niin sieltä operaattoripuolelta kuin sitten myöskin äh, muualta, niin kaikki se kokemusperiaatteessa, mitä tietysti ollut tiedustelupuolelta voi niin hankkia. Eli, eli, tiedon hankinnasta analyysipuolelle ja, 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 yhteistoimintaan kaikkien kokonaisuuksien kanssa ja, ja sitten opetta, opetustehtävä vielä tämä tiedustelukoulun rakentaminen siinä. Ja sitten tosiaan tuossa loppuvaiheessa, ää, kun, kun Everstinä niin lähtökohtaisesti puolustusvoimissa on tehty semmoinen ratkaisu, tai siihen aikaan tehtiin se ratkaisu, että vaikka Everstinä voi palvella 60, niin se 55 niin kuin lähtökohtaisesti on se, milloin, milloin jäädään eläkkeelle Everstinä, jotta sitten saadaan tilaa nuoremmille. Joo. Eli se oli tämmöinen logiikkasena taustalla. Ja, ja sitten kun Maralle tuli tämä 55 ja niin poispäin, niin erittäin hyvin sattui juuri tässä vaiheessa tämä tiedustelun lainsäädännön tekeminen. Ja siinähän sitten Mara ne loppu, loppuvuodet ää, apulaistiedustelupäällikkönä toimi ja, ja, erittäin vahvasti oli siinä mukana ja, ja, ja siitäkin chapeau hänelle, eli, eli päästä, niin tota, joka onnistui erinomaisen hyvin – ja sen jälkeen sitten Jyväskylän yliopisto kutsui ja, ja, ja se oli aika hämmästyttävää, että miten nopeasti luetaan sitten tohtoriksi, kybertohtoriksi kuitenkin. Niin kun se maisterityö taisi kestää pari vuotta ja sitten siitä niin pari vuotta lisää niin joutiin tohtoreita. Tämä on kyllä hyvin niin kuin tämmöistä merkille pantavaa maramaisuutta, että Mara suoritti kyberturvallisuuden maisteriopinnot samaan, muistaakseni samaan mm. aikaan, kun tiedustelulainsäädäntöä vielä rakennettiin. Ja hän oli, mä en muista missä kaikissa työryhmissä, hän oli sotilastiedustelulainsäädännön työryhmä. En muista, oliko, oliko parlamentaarisen valvonnan työryhmässä, sitten oli vielä konsultoimassa siviilitiedustelun työryhmässä, jos nyt oikein muistan. asui Jyväskylässä, pendelöi Helsinkiin viettäen, mä nyt en muista kuinka monta päivää ehkä per viikkohan nyt sitten, ja tie, tietynlainen niin kun rep, repuri, homma siinä mm. sitten aikamoisena pääarkkitehtinä. Ja, ja, hän vielä niin kun, tästä kirjasta mainittakoon, että kyllähän Mara tähän niin kun ehti ja jaksoi vielä itsekin kirjoittaa. Että en nyt ihan ulkoa kyllä muista, että montako, montako, montako sivua kautta liuskaa, mutta ihan kohtalaisen määrä. tähän sinne sitten niin kertas, kieltä omia vaiheitaan, että, että ne maisteriopinnot oikeastaan syntyi siinä samalla, kun hän, hänellä oli niin pitkät junamatkat pendelöidä. Anto vähän ymmärtää, että oli, oli tylsää junassa, niin suoritti maisteriopinnot. <tuh> niin kuin valtavan laaja, kiharainen, paljon valmistelua vaativa, kaikin puolin niin kuin hankala, haastava ja, ja, ja niin kuin yhteiskunnallisesti paljon keskustelua ja jopa vastustustakin herättänyt iso lakihanke. Niin herra teki yhdet maisteriopinnot siinä, kun oli tylsää junassa. No. että niin et, et kun johonkin suuntaan lähdetään, niin kyllä sitten sit mennään päätyä ja, ja, siinä oli aika paljon synergiaa tietysti, kun keskeisimmät lakikohdat, mit, mitä siinä valmisteltiin, liittyy juuri niin tota, niihin uusiin kyvykkyyksiin, mitä sitten lain myötä saatiin, saatiin myöskin toteutetuksi, eli, eli tämä tietoverkkotiedustelukokonaisuus. Ja, ja siellä, siellä kytkeytyy myöskin sitten tähän kyber, Joo. opintoihin ja niin poispäin. Että siinä oli hyvin, hyvin paljon, niin kun, oli, va oli vaikea oikeastaan sanoa, että, että mikä tuki hänen maisteritöitään ja mikä tuki <laughs> sitten tätä lakityötä, koska ne oli niin, niin hyvin niin kuin symbioosissa. Niin just. Ville, laittaako omat niin. vähän tuota perspektiiviin? Joo, pikkasen, pikkasen, ehkä. Toki toivottavasti <laughs> niinku joku, joku väärälle, joka voi ruveta tämmöistä, että, niin, että, jos niinku pianoa opettaa, jota kutsua soittamaan, niin tarvii vain yksi oppitunti olla aina sitä opetettavaa edellä. Et se ei ehkä nyt tässä kuitenkaan ihan silti, silti mene näin. Että ehkä ennemminkin kuvastaa tätä just niin semmoista nimenomaan sitä vauhtia ja, ja sit sitä syvyyttä, mitä sieltä löytyy, löytyy. että sen, sen niin hyödyntäminen, jotta kaikkia näitä asioita pystyy rinnakkain ja päällekkäin työstämään. Niin ja sitten se, että miten kuitenkin pitkä ura siinä vaiheessa, just niin kuin puhuit, että mm. homma lähti sieltä operatiiviset käytännössä sieltä tossutiedustelusta melkeinpä liikkeelle sieltä. Utista, ja sitten siellä on koneessa istuttu ja kuunneltu ja sitten on siitä, niinku, siihen pisteeseen, että sitten niinku, tai luodaan uutta kyvykkyyttä, niin operatiivista kyvykkyyttä siihen, että niinku, luodaan uusia tai ollaan auttamassa uusien lakien luomisessa, niin kyllähän siinä sitä syvyyttä ja leveyttä sitten syntyy. Kyllä. Todellakin. Oliko muuten niinku, tuo Maran ura semmoinen tyyppiesimerkki sotilastiedustelijan urakehityksestä ja polusta, vai Mä, mä, en välttämättä lähti stereotypioihin. <tos> <tos> niin, <tos> tota, se on aivan uskomattoman hieno, <tos> <tos> siis lähtökohtaisesti, että, että, tosiaan niin kuin mainitsit, niin alkaa uuti ja, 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 jossa todellakin keskeinen tehtävä on taktisella tasolla toimia tiedustelijana ja sitten siitä eteenpäin kaikki nämä, kaikki nämä, kaikki nämä roolit. Mutta no, stereotypiointi tietysti on hiukan haastavaa, <coughs> koska niin, tota, eri, itse asiassa tiedustelukin tarvitsee eri, eri taustoissa tulevia ja, ja, yhä enemmän määrin siviileitä myöskin tietysti, kun puhutaan strategisen tiedusteluanalyysistä ja kaikista tämmöisestä. Niin, ja, ja tämä taas on hyvä, sitten ne opinnot, mitä, mitä Jyväskylän yliopistossa muun muassa tehdään, niin tota, se tukee taas sitä, että ne, jotka haluavat tiedusteluun tulla, tulla töihin, oli se siviilet tai sotilaita, niin tota, se luo pohjaa sitten edelleenkin, niin tota hänen perintönsä siellä Jyväskylän yliopistossa muun muassa, niin totta kai mu mu muissakin yliopistoissa. Mutta tätä stereotypiointia niin tota, välttäisin tässä yhteydessä. Ja tämmöisiä persoonia tietysti on aika vähä sitten yleensäkään puolustusvoimissa, <gklano> mutta niitä on tälläkin hetkellä palveluksissa persoonia, <glove> niin kuin varmaan teidänkin podcastissa tässä on tullut, tullut esille. Ja yksi ehkä tässä mainitsisin, niin tota, joka on hiukan samansuuntainen, mutta, mutta Erilainen kuitenkin on, on tämä Lienen Timon kirja, joka tuli tämä ja, ja nyt me ollaan tukemassa tämän meidän Stratusäätiön kautta, niin tota, että siitä tehtäisiin myöskin lisäpainoksia. Okay. Sitä, siitä Lienen Timon, Timon, kirjasta, koska niin tota, tässä on, ää, näillä kavereillahan oli niin kuin samanlainen tauti jopa, ei nyt mm. ihan, ihan samalla tavalla, mutta syöpä joka tapauksessa. Joo. Ja, ja kummakin kirjat tehtiin vähän niin kuin loppumetreillä. Lisäksi heillä oli myös yhteistä uraa. Oli niin yhteistä juuri. uraa myöskin, kyllä. Joo, se on, se on itse asiassa sellainen kirja, mistä on yrittänyt ihan saada fyysistä kopiota käsiin ja on, ovat aika kivenalla tällä hetkellä. Tähän on ainakin iso, iso puolto lisäpainokselle. Joo. Kyllä. Hienoa, että säätiö tukee, se on arvokasta. Kyllä, Näinpä. kyllä. Tuota, mua, mua kiinnostaa, kun, kun mä, mä näin Maara sen muutaman kerran, kun mä olen häntä tavannut, niin, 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 niin opettajan roolissa ja, ja hän oli. Niin, niin, Aika, aika, rauhallinen siinä. Sitten oli tosi mielenkiintoista tässä kirjassa, kirjassa kuulla, miten semmoinen niin rento, hassutteleva puoli hänestä tuli. Ehkä, vaikka sitä oli ehkä niin kuin opettajan roolissakin nähtävissä, mutta en ehkä kokenut sitä, niin kuin, tai en ollut niin paljon hänen kanssaan tekemisissä. Niin, niin oliko hän niin rento kuin mitä kirjasta käy ilmi? Että et jotain hänelle käsketään, sit se menee ehkä, se ihan täysin onnistu, ja sit hän toteaa, että no niin, siinä taisi mennä Everstin jämät. Ei ehkä ihan aina kyllä, mutta toisaalta mäkään en ole Mäkään en ole ollut niin kuin kaikkialla matkan varrella näkemässä, kokemassa, kuulemassa, mutta kyllä mulla on vähän sellainen tunne, että, että Mara ehkä mielellään myös korosti sitä rentoa puolta itsestään, varsinkin jos tehdään populaaria muistelma kautta mutta sano sinä, sä oot Joo, nähnyt enemmän, tota, Kyllähän Mara oli aito henkilö, eli, eli, ja, ja totta kai hän halusi, että hänen työtään arvostetaan myöskin puolustusvoimissa ja niin edelleen, jotka sitten saattoi jossain vaiheessa tuoda enemmän tätä seriöisimmäisyyttä siihen, mutta kyllä Sekin korostaa sitä, että suurin piirtein kaikista asioista pystytään yhtäkkiä vetämään tämmöinen joku humoristinen tulokulma, niin sekin vaatii taitoa. Eli kertoo yksinkertaisesti sellaisia asioita, jotka niin, tota, voi humoristisen keinoin tuoda esille, ja, ja, ja se ei tule ihan yhtäkkiä. Eli, eli kyllä, kyllä se vaatii myöskin tämmöistä tiettyä intuitiityä, innova, innovatiivisyyttä ja niin edelleen. Joo. Mä etsin tältä samalla yhtä kohtaa, joka saattaa ehkä kuvailla jollain tapaa no, sitä just tehdä... letkautu, niin let, letkautusten kykyä. Joo, siis just siitä niin kuin niistä Tilanne komiikkaa. Just näistä mulla tuli melkein siis vähän sellainen ja, ja nyt niin kuin, saattaa olla aivan täysin väärä arvio, mutta melkein sellaista niin rokkamaista sellaista niin vibaa tuli siitä, joskin ehkä semmoisen hiukan enemmän velvollisuuden tuntua tai, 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 <laughs> tai miten sitä sanoisi. Kuitenkin. Ja se, se oli hyvä, niin tota, että se korostui myöskin ei pelkästään Suomessa, vaan myöskin ihan näiden kollegoiden, ulkomaisten kollegoiden myötä. Ja siinähän on muutama tämmöinen anekdootti tuotukin esille joo. niin joo. venäläisten kuin yhdysvaltalaisten kanssa. Mm, joo. Sen on täytynyt olla aivan hämmästyttävä taito. Siis varsinkin, jos mä mietin näitä niin kuin itselleni kerrottuja ja myös moran auki kirjoittamia juttuja, tällaisia jotain um, open skies-tyylisiä neuvotteluja, jossa – yhtäkkiä perustetaan saunaseura ja päädytään gru generaalin kanssa samaan saunaan. <m sorted epicenteri> tai, tai tämä, että tuota, joku venäläinen upseeri on jotain, että tässä nämäkin on valmiita lähteä Helsinki-Vantaalle, niin sitten heitetään vasta Tervetuloa siellä, teitä jo <m obelue> <mest> Hyvin <hum> <mest produville> tyypillistä. Yksi, mikä mulle itselle oli jotenkin hirveän niin se oli kokonaisuudessaan muutoinkin hirveän pysäyttävä kokemus ja tilanne. Mutta viimeinen kerta, kun, kun tota mä niin kun jonkin sortin kaverina ja elämäkerturina, kun me viime kertaa tavattiin livenä. Tästä no, niin no mitäs tästä on tällä hetkellä kymmenisen kuukautta osapuille, eli, eli viime heinäkuussa. Ja tota, mä en nyt, niin kun, en nyt ryhdy lukemaan pitkiä pätkiä ääneen, mutta... Tota, hänen vaimonsa me oli siis sovittu etukäteen, että mä olin niin kuin Helsingistä lähdössä matkaamaan niin kuin Petäjäveden mökille ja kuljin, kuljin junalla. ja Hänen rouvansa sitten ilmoitti, ilmoitti tota aamusella, että nyt on semmoinen tilanne, että Maralle on noussut korkea, et, et korkea kuume ja että et katsotaan. Ja mä olin vähän silleen, tota, että et mä, mä voin, että et mulla on vaihto Jyväskylässä, että mulla on hotla siellä joka tapauksessa. Mm. Mä voin jäädä, että et mun ei ole, niin kuin, ei, ole, ei ole pakko, jos, jos tilanne on, on vaikea ja heikko. Ja, Roupaansa Niina sitten sitten kertaiset, mutta et Mara on koko ajan Mara sanoi että eikä peruuteta. Et ei mm. meillä on Laura kanssa hommia. Ei. Ei voi peruuttaa ja rouva sitten miettimään, että, no, että, että jos ihmisen, ihmisen niin lähestyy terminaalinen vaiheen syöpää, että, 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 että ei se ihan niin kuin sattumalta se kuume nouse, että mm. tota, että, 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 että saisiko kotisairaanhoidon vaikka käymään mökillä ja, ja no sekä sitten ihan onnistunut ja samaan aikaan hän olisi tulossa, tota, tulossa hakemaan minua petäjäveden asemalta ja, ja niin kuin kuskaamassa sinne ja että mitäs, mitäs tässä nyt tehdään ja Mullekin kerrottiin sitten vasta että petäjävedelle, olin päässyt, että mikä on se korkea kuumea, se oli sitten 39,6 astetta. Että mm. Et ei, ei ollut mikään ihan niin kuin pikkujuttu, mä olin kanssa ihan pureskelin, pureskelin, niin niin pureskelin kynsiäni niin siinä, että, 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 että mitä ihmettä mm. tästä seuraa. No ei mitään, siellä oli tuota, oliko sitten hyvät kuumetta alentavat. En voi tietää. Itse asiassa jokin osa minusta ajattelee, että tämä kertoo taas Maran motivaatiosta, tahtovoimat. Ei sillä mitään kuumetta ollut, kun mä perille pääsin. Kyllähän, okei, kävi siinä niin, että se ennen pitkään nousuudesta. uudestaan. Mutta tämä lyhyt pätkä, jonka jos sallitte, että luen. Meillä on hommia, sanoi. Nyt puhutaan. Puhumme Snowdenista ja vuoden 2012 mönkään menneistä jouluvalmisteluista, kun isäntä eli viestikoinlaitoksen johtaja määrättiinkin töihin tiedustelun saatua ennakkovaroituksen valtavasta tietovuodosta. Puhutaan Koranista ja opiskelusta, ystävistä, presidentin vaaleista ja nykyisestä presidentistä. Kun sairaalasängystä on aika nousta ruokapöytään, mökkivieras poistuu hienotunteisesti pihalle juoksemaan koiran kanssa, jotta isäntä saa housut puettua. Natossa no ollaan vain housut jalassa, maratokaisee ja saa vieraan hymyilemään. <tuh> Oli tarkoitus laittaa tuo, tuo vielä lehdistö, lehdistötiedotteeseenkin siinä vaiheessa, kun kirjaa julkaistiin, mutta kustantaja otti sitä. <coughs> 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 Musta siinä oli jotain syvästi maramaista. Niin, vielä kyllä. tällaisella hetkellä, mm. että miehellä on todellisuudessa niin kuin erittäin korkea kuume, joka on juuri saatu niin kuin lääkityksellä alas, niin ei tämä vaan heittää läppä. <coughs> kyllä. Tota, joo, huikea, huikea tyyppi. Tota, miten? Marasti tuli sellainen, sellainen venäjän auktoriteetti jolla sinä, mehän nyt tunnetaan nyt niin kuin Ukraina-sodan alettua. Kyllä se taisi olla se luento. YouTube-luento nimeltä Venäjän strateginen kulttuuri, joka oli oikeasti tosiaan pidetty jossain vaiheessa joulukuuta 2018. Ja se oli itse asiassa siinä, siinä, vaiheessa, kun, kun Venäjä sitten lopulta toteutti sen hyökkäyksensä, hyö, niin kuin täysmittaisen hyökkäyksensä Ukrainaan, niin se, se, ei ollut YouTubessa. Tässä oli aikaisemmin puhetta, että se lähti uudelleen nousemaan mm -hmm. tai, tai näin, mutta, mut ei, ei, se, ei se ollut siellä ollenkaan. Et se, oli, tota, se, se, oli Jyväskylän yliopiston jollain sisäisellä palvelimella, jossa itse asiassa yliopiston väkikin ja, ja tota, um, Marran kanssa työskentelevät ja oli, oli havainneet, että se alkoi niin jotenkin keräämään näyttöjä siellä yliopiston sisäisellä palvelimella. Ja, ja tota, tutki, Panu Moilanen oli, kertoi mulle sitten, kun kirjaa tehtiin, että hän oli, hän oli käynyt, tota, oli kysynyt Maraltakin, että josta laittaisi YouTubeen, että, että ei kai haittaa. Ja noin Mara silleen, että ei haittaa, että saa, saa laittaa. Ja olisi kysynyt, yliopiston viettinnässä kysymässä, että jos ne voisi nostaa sen sieltä palvelimelta, että kun se oli siellä niin kuin jotenkin lähtenyt, lähtenyt, vähän värisemään. Että jos sen saisi YouTube ja viestintä sitten sanonut, että joo, joo, tosi hyvä idea ja mitä ei tapahtunut tai, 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 meni liian monta päivää. Ja sitten oli ilmeisesti joku Jyväskylän kauppakorkean opiskelija oli nostanut sen omalle kanavalle. Näinhän se itse asiassa menikin, totta. Tämähän ei tietysti yksin yksinään selitä sitä, että mikä, mikä teki marasta auktoriteetin. Mutta mitä ilmeisimmin siinä, siinä ajassa ja siinä tilanteessa on ollut erittäin voimakas. No ensinnäkin kyllä mä muistan, että mikä, miten vahva se oli se tarve niin kuin lisätiedolle, selityksille. Mitä ihmettä tässä tapahtuu? Et ne nyt, jotka oli asiaa vähän pidempään seuranneet, niin, niin toki, Toivon, että mahdollisimman moni muisti sen, että, sen, että, että, että krimi vallattiin vuonna 2014, josta Maralla on myöskin niinku ihan huikeat niin omakohtaiset kokemukset, kun olivat pyrkimässä sinne krimille. Joo. Mutta tota, siis hän, hänellä, oli, hänellä oli kyky, halu, valmius tarjota tätä informaatiota. Siis eihän se olisi ollut mahdollista, ellei hän olisi ollut myöskin... Eli hän olisi ollut myöskin retorisesti sillä tavalla erityisen pätevä, että hänellä oli kyky esittää ja välittää. Ja riittävällä tavalla yksinkertaistaa myös niin kuin hyvin kiharaista monimutkaista informaatiota. Jotkut sitten on ehkä ollut sitä mieltä, että se luento oli liiankin yksinkertaistettu. Mä kyllä puolustaisin, että yrit, jokainen, jokainen niin kuin voi tehdä itse perässä ja yrittää, laittaa, yrittää summata koko, koko Venäjän sieltä Mongolia, Mongolia, joista tai jotain asti, niin laittakaapa itse, niin kuin kokeil, kapa perässä, laittakaa itse puoleen tuosta tuntia ja koettakaa tehdä pätevää jälkeen. Joo, tässä tulee mieleen Kyöstä kirjoitti ystävälleen, että valitettavasti tästä kirjasta tuli, kirjasta tuli niin pitkä, koska minulla ei ole aikaa tehdä lyhyempää. Se on vähän sama juttu, että Mara, Mara loi sen viitekehyksen niin tuota, mm. erittäin lyhyessä ajassa, jota kansa janosi Joo. ja niin tuota, laajemminkin. Eli, eli, ja, ja se viitekehyksen rakentaminen on, on kestänyt sitten niin kauan kun Mara on Mara on niin tuota, Venäjän asioiden kanssa ollut tekemisissä. Niin siinä on. Tota markkinoinnin miehillä ja naisilla, jotka tuolla koittaa viraalivideoita tehdä, niin siinä on niin opittavaa tästä, että se on ensin X -10 vuotta uraa ja opiskelua aiheesta ja sitten sen, summaaminen puolentoista tuntia ja sitten saadaan koko kansa katsoa se video. Että tuota. Siis mä, mä, jotenkin, jotenkin jää niin takaraivossa kaikumaan sitä ilmaisu, mitä käytit Harri, syvyydestä. Ja tuo on nimenomaan, se on, se on just sitä. että jotkut, jotkut, jotkut tota, hämmästyivät tai, tai erä, eräskin niin kuin samalla toimialalla alalla toiminut, jolta mä pyysin, niin kuin, koin, että oma Venäjäni ei ehkä riitä, niin, niin pyysin myöskin hiukan apua, kun sain käsiini niin Maran jo kuoltua hänen tota, ensimmäisen gradunsa, joka käsitteli muusikko- ja lauluntekijä Vladimir Vysotskia vuodelta 1993 kokonaan Venäjäksi. Mm. Ja, ja tota, tämä kyseinen yksi entinen, entinen, entinen puolustusasiamies oli omasta mielestään, no siis Venäjän taitaja itsekin, niin hän oli, hän oli vaikuttunut. Ja kun pyysin apua ja sitten ja puhui hänen kanssaan ja hän palasi mulle asiaan, niin, niin olin kyllä ihan kuulevinani aivan aidon yllättyneisyyden ja vaikuttuneisuuden siitä, että, että se vaiva, minkä ihminen on nähnyt, et hän analysoi Vysotskin musiikkia, tulkintoja, lyrikoita, tällaisia ja nekin vielä niin kuin mun vähäisen ymmärrykseni mukaan on sellaista maastoa, joka kun se on, se on, se on niin neuvosta aikasta, niin siinä on niin monia metatasoja, joita on tiedettävä ja ymmärrettävä. Ja sitten sit tämä meni vielä teki sen Venäjäksi vuonna 1993. no se kertoo syvyydestä, jota en mä kyllä siihen <coughs> Varmaan edes suomeksi. Joo, joo se on uuri. Eikö niin, että tätä, tätäkin aihetta käsitellään tuossa kirjassa tosiaan. Kyllä juurikin, juurikin näin. Ja just se, just se tavallaan niin kuin nimenomaan, että on yksi asia ymmärtää kieli, mutta sitten se, että sieltä vielä tosiaan yksi hyvin, hyvin syvä, nimenomaan kulttuurin ja nyansseen ymmärrys, mikä sieltä paistaa vielä, vielä läpi, niin oli, oli aika ilmentävää kyllä. Ja, ja juuri, että mitä Mara on korostanut sitten myöhemminkin tätä ja yleensäkin tiedustelussa on tärkeää se, kun strategisella tasolla tehdään arvioita, niin ei mennä tähän englanninkielisen termiin mirror image. Mm. Eli, eli vastustaja ajattelee ja tekee samalla tavalla kuin meidän kulttuurissa tehdään. Ja, ja, ja Koska jos Venäjää ajatellaan, niin siellä löytyy ainakin kolme eri, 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 eri asiaa. Esimerkiksi va, suhde valtaan, demokratia vai autoritäärinen johtamistapa. Hyvin Mara, mara kuvasi tätä niin kuin eroa. Toinen suhtautuminen oikeuslaitokseen. Meillä on ä, rule, rule of law, Venäjällä rule by law. Eli, eli se on niin kuin periaatteessa ä, la, lainsäädäntö tukee vallassa olevia. Ja sitten suhtautuminen väkivalta on se kolmas, niin tota, ä, joka hyvin läpiton Laura mainitseman mongoli vallan ajalta aina tänne tänne nykypäivään asti niin on erilaista niin, tota, meillä. Nämä on ne kolme tekijää ainakin, jotka niin erottaa meitä muun muassa Venäjästä ja ehkä muistakin autoritaarisista valtioista. Näin just. Ja tota, joo, mä mietin, mietin vaan sitä, että miten, miten, paljon erilaisia kontaktipisteitä hänellä on ollut niin tähän, että, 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 hän on opiskellut kieltä ja oliko hän niin muutenkin, mutta että oli, sitten on kuunnellut niin Sigint-laitteella tota, suoraan, mitä siellä tapahtuu, tehnyt reissuja sitten käskettynä sinne ja sitten muualla tuota Itä-Euroopassa, niin kyllä siinä niin kuin, sanotaanko näin, että jos, jos painii jonkinlaisten tuota, tämmöisen huijarisyndrooman kanssa tai jotain, niin se, se voikin olla, että se, sille on <laughs> että et ei ihan, ihan, niin yksioikoinen kuin, että jos sulla on joku tutkinto jostain aiheesta, ja sitten sä oot ammattilainen siinä, kun sitten voisi olla tollainen, että sä oot, Oikeasti paneutunut siihen, mutta eikö hän sanonut sitten, oliko se tuota, vaimolleen, että, että hänet omistaa aina osittain polsfoimat ja sotilastiedustelu? Että. On ihan mahdollista, että tällainenkin on tullut sitten jossain vaiheessa. Jossain vaiheessa muistaakseni todettua. En kyllä muista siis kirjaa ihan kokonaan ulkoa. Jos näin on kirjoitettu, niin kyllä se varmasti siellä, tässä, tässä, siellä on ollut. Tässä, tässä tielitaidosta yksi tämmöinen pikku on se, että hän teki tälleen niin sivu, sivutöinään, käänsi erään ö, ranskan kielellä ja äidinkielenään Venäjän yleissikunta-akatemiassa opiskellut muistiinpanot suomeksi, eli Ranskasta Suomeen. No, tämä oli ehkä helpompaa toistepäin, mutta joka tapauksessa hän teki tämmöisenkin, teon, ja, nyt on varmaan maanpuluskorkeakoulun käytettävissä, niin tämäkin. Tätä tarinaa en kuullutkaan vielä aikaisemmin. no, no, kaikki. No, Uusia paljastuksia Mighty podcastissa Kyllä, kyllä. mutta kielitaitoa vaan viitaten. Joo. Joo, ja kyllähän tuota, Puolaa opiskeli ja sitten... Tuota, koska on elossa. <totit> <totit> Osasi auttavasti, koska oli elossa. <totit> niin, kyllä, juurikin näin. <totit> Pystyisikö sä toistamaan sen puolaksi? Mä en, mä, mä en uskalla edes yrittää, tämä oli tosiaan, tää, tää käsitellään, käsitellään, kirjassa ajalta, ajalta, jossa, jossa Mara oli puolustus, puolustusasiamiehenä Puolassa. Ja tota, sai sitten tällaisen, niin no, varmastikin aika maramainen päähänpisto, että tarjoutui mahdollisuus suorittaa tota erikoisjoukko- ja laskuvarjo Puolassa, äh, Puolaksi. Mara on ollut, otos kun mä lasken, hän on ollut Joo, päälle, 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 40 kyllä siinä vaiheessa ja eli noin noin, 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 tuplat siitä, minkä ikäisiä muut ovat olleet. Ja tietysti koko kurssi oli, oli, oli puolaksi. Ja vähän, kyllä se pikkasen ehkä sieltä hänen kerronasta on tullut rivien välistä, että oli tiety, tietynlaisia suoriutumishaasteita siinä on saattanut olla, mutta mitenkään, mitenkään, niitä, niitä korostamatta, vaan ehkä just rivien välissä tällä tavalla, että kun muut olivat nuorempia, niin se vasta sen suoritti. Ja, ja kertoi niin käytti, käytti siitä lentävää lausetta, joka menee puolaksi jotenkin <coughs> siten, että sille Puolalle ominaisesti jo ollenkaan vokaaleja, niin en yritä sitä lausua. Mm. Mutta et, osaan puolaa, koska olen edelleen <laughs> Mut et niin Mutta niin, vaan sekin sitä piti mennä tekemään, tekemään, mutta ilmeisesti se on ollut hyvä kokemus sitten. Mm. Tai sitten hän, on vaan, hän on ollut niin positiivinen ihminen, että muistelee sitä, <laughs> muisteli sitä hyvällä niin kyllähän monet, monet siinä hetkessä kurjat, kurjatkin kokemukset on sitten jälkikäteen muisteltuna ihan, ihan mielekkäitä. Mutta mut, mut toikin oli ehkä semmoinen, mikä ainakin omaan, omaan korvaan tai silmään kirjaa lukiessa, niin just semmoisesta niinku äärimmäisestä mielenlujuudesta ja semmoisesta niinku päättäväisyydestä kertoo paljon, että ei se, ei se tosiaan mikään läpihuutojuttu tai nuolla ja edes niinku ylipäänsä kurssille päätyminen, mutta sitten vielä se sen suorittaminen niin vaatii kyllä poikkeuksellisia lahjoja ja poikkeuksellista mielenlujuutta, että semmoinen tulee to- toteutettua. Niin, ja kun ilmeisesti se pelkkä Puolan opiskelukaan mm. ei ole ollut mikään ihan läpihuuto me, juttu. Me, että, me. Niin ja, sa, se. ja samalla kertaa hän opiskeli siellä Puolassa niin tota, Arabiaa Puolaksi. Kyllä. Joo, kyllä. Jo. Näin. Tämä oli niin, tässä vaiheessa, kun siinä mun päärä, ja mä, sillä, mä en ehkä, kaveri ylisuorittaa sen verran, että mä en tiedä pystykö. mä. muistan, kun mä yritin jotenkin, hän, hän kertoi siitä ja, ja tota mä sitten, nä, näitähän on niin kuin, Leijonan osa on tehty siten, että et Mara on niin monia osioita niin aloittanut kirjoittamalla itse ja mulla on sitten onneksi moniin, moniin hänen kirjoittaminsa asioihin. Mulla on sitten mahdollisuus vielä, niin kun et, niin kun hän, hänen ehti ja jakso niin palata. Että mä oon pystynyt niin jatkohaastattelemaan ja täydentämään, esittämään lisäkysymyksiä. Ja, että, tämä oli kyllä niin omanlaisensa episodi tämä, että suomalainen puolustusasiamies – Puolassa menee Varsovan yliopistoon opiskelemaan arabiaa Puolaksi, siis Puolan kautta. Mä, mä muistan, kun mä yritin sitä kysyä, että, niin, että jotain, että kerro siitä enemmän, mutta sitten hän alkoi kuitenkin kertoa, että siihen liittyy tämmöinen erikoinen episodi, että hän joutui luopumaan, luopumaan diplomaattisesta koskemattomuudestaan. Koska hänen fillarinsa varastettiin Otta. Varsovan yliopiston pihasta. Ja sit se jotenkin, niin kuin mun ei ehkä ollut ihan tarkoitus niin viedä, viedä keskustelua tuohon, mutta että jos päähenkilö halusi kertoa, että niin tämä oli se, mikä siitä jäi mieleen, että fillarikin pöllitti, niin no eikä ei siinä. Laitetaan kirjaan. Niin just. <laughs> joo. just. Mut tota, ura alkoi tosiaan sieltä laskuarjääkäreistä ja, ja, ja se tuntui maistuvan hänelle mun mielestä se tota tulee hyvin esille sitten tässä, kun hän on siellä Etyjin mukana krimillä. Ja kun hän luettelee niitä, että mitä hän siellä näki, niin sitten silleen kunnon, kunnon, tiedustelijatyyliin siellä tulee niin mitkä yksiköt, mitä heillä oli päällä, mitkä aseet, siis missä asennossa vaihdin oli, niin se oli mun mielestä... Niinku ihan huikeeta. varsinkin sille AK-47, 74, tämä, toi, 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 niin sitten mä olin silleen, että okei. Okay. Mutta et siinä, siinä tota, niinku, aika vahvasti näkyy varmaan tämä, no totta kai koko tiedustelutausta, mutta varmaan jopa ihan sieltä Putin metsistä lähtien. Sitä en muuten muista jäi miettimään, ja en nyt olla kirjasta tarkistaa, mutta tota, hän, siis hän, hän, hän niin kuvaili jopa heidän radioidensa merkit. Joo joo, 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 oli, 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 oli maininta. Ehkä, että... ehkä, ehkä, ne, ehkä ne oli siellä. Joo, joo, oli Joo, sitä, ja että... niistäkin tehtiin johtopäätöksiä muistaakseni, että kertoi, kertoi jotain kyseisestä yksiköstä ja sen suorituskyvystä, että minkä merkistä radio siellä oli käytössä. Just näin. Se oli se, krim, niin kun, se oli tunnistettavissa Marasta, että, että, että tämä krimireissu oli hänelle itselleen iso juttu, niin kuin, tun, niin kuin tärkeä kokemus ne just. myöskin. Ja muisteli sitä hyvin tarkasti. Siis muutoinkin, että, että jos tässä nyt itse kunkin alkaa niin kuin omalla iällään ajattelemaan taaksepäin, että mitä kaikkea muistaisi vaikka hmm, jostain uran alkupäästä, sanotaan 20 vuoden takaa. Ja, ja, no ei, mutta maralla oli todella kirkas muisti. Ja, niin kuin yksityiskohtaisesti varsinkin silloin, kun hän on itse, itse pitänyt jotain, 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 asiaa tai episodia merkityksellisenä. Ja sinähän se hänet sinne määräsit. <triit> Sekin <laughs> vielä. No, joo, joo, mutta niin, tota, ei ollut vaihtoehtoja oikeastaan, että tuon kokemuksen kaveri pitää lähettää sinne ehdottomasti, koska siinä oli niin monta asiaa, mitkä liittyi niin kuin yhteen. Yksi, hän on ollut asiamiehenä Ukrainassa, niin tota, hän tietää alueen ja niin, tota, sit se kaikki kokemus, mikä hänellä on, niin tota, se, oli, se oli itsestään selvä. Joo, ilmeisen hyvä päätös kyllä kaikin puolin. Joo, mites vielä, vielä vähän tuosta niin sotilasasiamiehen hommasta, niin en, en nyt niin kuin erityisen hyvin väitä tietävän, että mitä kaikkea sotilasasiamiehen työnkuvaan kuuluu, mutta käsittääkseni ihan kiireinen ammatti se on, eikä siinä nyt välttämättä jokaisella ole sitä aikaa lähteä vielä opiskelemaan kahta, kahta täysin vierasta kieltä itselleen siinä kyljessä. Niin, niin jos ei sitä löydy synergiaa. Niin, niin, no joo. <laughs> <laughs> Toki se vähän auttaa. Mutta, jo, koska, niin. niin, tota, meillähän on tämmöinen jako, mitä me käytetään ihan sanallisesti me nykyään, eli, eli meidän sotilaat maailmalla on puolustusasiamiehiä ja täällä olevat asiamiehet ovat sotilasasiamiehiä. Eli mm. tämmöinen jako tässä, se nyt on ihan tämmöistä, äh, ei mitään merkitystä sinällään, Joo. mutta me halutaan korostaa, että kun on puolustusasiamies, niin silloin kaikki puolustushaarat, niin tota, niin sanotusti meillä, meillä ei ole varaa lähettää erikseen merivuoma-asiamiestä, <coughs> <coughs> vaan se on puolustusasiamies, se on kaiken kaikkiaan. Ja sitten täytyy seero laittaa kun puhutaan esimerkiksi henkilötiedustelusta, niin, niin ää, he ovat diplomaatteja, heillä on diplomaattistatus, he noudattavat Geneven sopimusta. Tuo joka tarkoittaa sitä, että siellä asemamaassa ää, ei pidä rikkoa sen asemamaan lakeja ja, ja se, on, se on itsestäänselvyys. Eihänkään mullekin diplomaatteilla. Ja ää, kun katsotaan sitten sen vaikka sotilas- tai <laughs> puolustusasiamiehet <laughs> ovat, niin tota, Semantiikka. <laughs> täysin. Nämä pulsa ovat tietysti tiedustelutoiminnan alla, eli, eli tiedustelupäällikön äh, hallinnoimia ja, ja, ja tekevät töitä toimialalle, niin silti Asiamiehet toimivat myöskin puolusvoimien ja puolustushallinnon ja ylipäällikön edustajana siellä. Eli se on niin kaksijakoinen. Niin tota, ja siihen saattaa liittyä myös myynnin edistämistä. Esimerkiksi Puolassa, tuossa taitetaan kuvatakin hyvin, niin tota, muun muassa silloin kun puolalaiset olivat tekemässä niin tota, näitä, näitä, näitä miehistökuljetusvaunun ostopäätöksiä, jossa sitten Patria onnistuikin aika hyvin – Eli, eli se on hyvin moninainen se, se tehtävä kaikilla tavalla. Mutta yksi osa siitä on tietysti ylläpitää se strateginen ymmärrys siitä kyseistä asemamaasta – tai jos on toinen sivuakreditointi muun muassa niin kuin Maralla oli Puolaan ja Ukrainaan – niin niiden asemamaiden tämmöinen niin strateginen fiilis kokonaisuudessa aina, aina – on pitää, pitää ymmärtää, että, että se asiakaskunta, mm -hmm. että ketä, ketä on aina presidentistä ja sitten myöskin nämä on tärkeitä, nämä, nämä yksittäiset puolusvoimien järjestelmät ja, ja niin edelleen, niin edelleen mitä he käyttää, mikä on taktiikka ja niin poispäin. Sen takia näitä erilaisia matkoja tehdään myy muassa sotilassotaharjoituksia ja kaikkiin muihin. Ja vielä sitten kuulostellaan vähän. Eli tämä laskuvarjohyppikurssi niin kuuluu erittäinkin hyvin tähän niin synergiaomaisesti, koska siellähän verkotutaan Puolan erikoisjoukkoon. Joo. Ja kun tiedetään, niin Puolan erikoisjoukkoilla itse asiassa on aika hyvä maine. Kyllä. jos katsoo niin Irakin, Irakissa ja sitten myöskin niin tuota Afganistanissa toimimiseen. Eli ei, ei ollenkaan mikään niin sen tehtävänkään mukaan, päätehtävän mukaan niin kuin huono ratkaisu osallistua sille kurssille. Just niin. Joo, mutta ei, ei tosiaan, ei ainakaan niin kuin häivyttänyt sitä mielikuvaa meikäläiseltä, että siinä olisi jotenkin ihan ylimääräisen paljon lupaa aikaa kielten opiskeluun. <laughs> Toki synergioita. Joo, tuota, Joten, jotenkin olin tuota summaamassa, mutta en tiedä, pystyykö kaveri hirveästi tuossa summailemaan ihan hirveästi. Niin, niin tuota, mut käytännössä tämän jälkeen sitten pian tulikin, tai jossain vaiheessa tuli nämä tiedustelulait, ähm, josta vähän tuossa puhuttiinkin, ja Maralla taisi niissä olla niin kun todella, to, todella tärkeä rooli sitten. Oli joo, ja niin tota, Laura totesi näitä eri työryhmiä, niin niitä oli paljon eri, erilaisia aina tuolta eduskuntatason parlamentissa seuranta työryhmästä sitten erilaisiin supon työryhmiin ja meidän omiin työryhmiin ja yhteiseen työryhmiin ja niin edelleen. Ja se, mitä mä korostasin tuossa vielä niin kuin hänen panoksestaan, ei niinkään niiden pykälien viilaaminen, koska se on lakimiesten tehtävä, vaan sen, että mitä ne jokukin pykälä tarkoittaa, eli ne perustelut. Ja siinä me oltiin niin kuin, siinä mielessä tarkkoina, että siinä perusteluissa ei saa kertoa kuitenkaan liikaa, mutta riittävästi. ja, ja jos, jos joku tietää sen kaikkein parhaiten olla viestikoelaitoksen eri tehtävissä mukana olleena, niin, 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 niin mikä on riittävää ja mikä joka ei kuitenkaan paljasta operatiivista suorituskykyä? Koska tiedustelun kaksi keskeistä tehtävää on, minkä takia asioita yleensäkin salataan, on lähteet ja toinen on metodit. Ja justiin, jos se metodit liian tarkkaan kertoo muun muassa tähän tietoverkkotiedusteluun ja muuhun liittyen, niin, niin silloinhan... Jos kaikki on luotettavissa, niin se pystytään myöskin hyvin paljon kiertelemään ja niin poispäin. Ja tätä korostaisin. Ja sen takia osittain Marastakin, kiitos Maralle, että siitä tuli niin pitkä niistä perusteluista, että jos pistää kummatkin lainsäädännöt tähän niin vierekkään, niin se on tuhat sivua. <tuh eli, eli siinä monta kertaa niin kuin saattaa uni tulla, kun lukee, lukee niin tuota, tuolla pöydällä, makuuhuinen pöydältä sitä, sitä tekstiä. Mut sieltä löytyy perusasiat erittäin hienosti ja niin poispäin. Ja, ja, siinäkin mielessä se oli hyvä se lainsäädännön yksityiskohtainen läpikäynti ilman, että operatiivista kykyä liikaa tuodaan esille, koska se on hyvä perus lähtökohta myöskin tiedusteluvalvontavaltuutetulle. Muutenkin mä on sitä mieltä, että tämä valvonta, mikä rakennettiin erittäin vahvaksi, ja yhtäkkiä ajatellen, että Pitääkö se nyt noin vahva olla, niin, niin me, meillä on pelkästään hyvä sanottavaa siitä, koska me nähdään se valvonta enemmänkin laadun tarkkailuksi. Koska se valvonta tukee myöskin sitä laatua, mitä siellä tehdään. Ei, ei, ei sitä, että etsitään milloin kukin tekee virheitä. Mm. Totta kai kaikki pitää mennä lainmukaisesti tietysti, ja, ja siinä, siinä val, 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 valtuutetulla on keskeinen tehtävä. Niin, niin, eli tämä niinku pähkinänkuoressa niin tota, maran, maran panostossa tiedustelulakien läpimenoja. Ja, ja, varsinkin kun ottaa huomioon, että kaikkien, kaikki, kaikki viranomaistoiminta pitää perustua lakiin. Ja kun huomattiin silloin 2013, kun tuo kyberturvallisuusstrategia tuli, tuli, esille, että nyt meidän on pakko siirtyä myöskin tietoverkkopuolelle ja ilman lainsäädäntöä sitä ei voida tehdä. Että koska silloin Siinä tulee tämmöinen epäily, etenkin tietoliikennetiedustelun osalta, että jos ei sitä raamiteta kunnolla, niin silloin tämä saattaa lävähtää käsiin sitten. Niin tota, etenkin se keskustelu sen yksityisen suojasta ja kaikista näistä, jota tämmöistä keskustelua käytiinkin. Koko Mut. vuosi 2013 mm, kyllä. oli Joo. hyvin pitkälle, kyllä. jos ei se ollut ulkoministeriön, ulkoministeriön verkkovakoilun kyllä. leimaamaa, niin silloin se oli, se oli Edward Snowdenin paljastusten leimaamaa. Kyllä. Mm, Tuossa lainmukaisuudessa on näin niin kuin asiaa seuranneen ja asian, asian perehtyneen siviilitoimittajan, joka, joka muuten joskus sitten kyllä nukahtikin ihan oikeasti <coughs> <sit töihin, tos> niiden perustelujen ääreen, niin mun näkökulmasta merkityksellistä sen muotoilussa ja sen läpimenossa ja siinä ajassa arvioituna ja siinä kontekstissa on nimenomaan se, että siihen aikaan nähtiin hyvinkin kirkkaasti ja konkreettisesti, että jos se valvonta pettää, niin saadaanko ne tapauksia? Mm. Ja en ole, en ole niin sen, mitä Yhdysvalloista ymmärsin, niin se oli erittäin kivuliasta yhdysvaltalaisille tiedusteluorganisaatioille käydä sitä läpi, oli se nyt sitten julkisesti tai epäjulkisesti, mutta yhtä kaikki, ei kukaan halua omalle maalleen ja omalle, työn, niin omalle työnantajalleen tai Siis siitä ei tavallaan ole yhtään mitään hyvää, että käy ilmi, että et se ei ole mennyt lainmukaisesti tai, tai eettisesti tai niin, kuin niin sanotusti kaikkien taiteen sääntöjen mukaisesti. Ja ihan sitä millä muulla se voi ehkäistä kuin, niin kuin rakentamalla se järjestelmä siten, että sellaisia mahdollisuuksia ei jäisi. Justiin. Ja siksi niin kuin, totta kai asioita, joita yhteiskunnassa tapahtuu, niin tulee pystyä reguloimaan lainsäädännön voimin ja lainsäädännön turvin. Sitä on ihan turha edes yrittää käsiä mitään lainsäädäntöä. Mm, niin kyllä. tietysti onhan siinäkin varmaan, niin kuin ymmärtääkseni tälläkin hetkellä siinä on edelleen päivitystarpeita. En, en tiedä missä vaiheessa niin laki, lakimuutokset tällä hetkellä menee, eikä siihen kannata yrittää tässä perehtyäkään. Et, siis kehitys kehittyy, asiat menee eteenpäin. Ensin pitää tehdä yksi, vaikka epätäydellinenkin, jotta sitä voi sitten niin kuin jatkossa nähdä, että mikä toimii, mikä ei toimi ja päivittää eteenpäin. Niin siitä lähdetään sitten iteroimaan ja joo ihan niin kuin sanot, niin toki, toki nimenomaan tämä, että tämä laki, laki ja sen perusteellisuus ja, ja niin kuin yksiselitteisyys, niin se on, se on niin kuin kaikkien osapuolien tavallaan suoja, suojaksi tehty asia, että siitä on oikeastaan hyötyä ihan kaikille, kaikille osapuolille. Mutta okei, okay, että, että Mara teki tämmöisen pienen salaamisen harhautusoperaation siihen vielä, <coughs> tekemällä tuhat sivusen pinkan siitä. Ehkä siinä oli ajatuksena, että välttämättä kaikki eivät jaksa lu lukea <coughs> sitä läpi. <mut tos> Sitten on, sit on tällaisia laji, niin siviilipuolen laji, la, si, siviili, siviili, siviili lajiniiloja, jotka saattaa mm. kuitenkin lukea <coughs> Kyllä. Ja sitten saattaa ottaa yhteyttä siihen everstiin, jonka kanssa ne on joskus käynyt lounalla. Anteeksi, mutta tämä on perusteluissa tätä. Mitä tämä tarkoittaa? Juuri 662 tämän. lukee. Joo, joo. Siis, en, sivua en muista, mutta kyllä, kyllä näinkin tuli toisinaan tehtyä. Okay, okay. Ma, Maran kunniaksi sanottava, sanottakoon se, että kun ihminen on itse mot, niin kuin syvällisesti perehtynyt, mutta myöskin motivoitunut, niin sehän pystyy selittämään. Mm. Niin, niin, kyllä. Jolloin tavalla, tavallaan tämä... Niin kuin, niin kuin peilaa sekä, sekä niin kuin hänen myöhempää uraansa sitten yliopistolla, mutta myös hänen ensimmäinen haaveammattiinsa niihin aikoihin, kun hän vasta meni uuttiin, niin hän, hän haapeli, että hänestä tulisi historian opettaja. Ja oli aikeissa muistaakseni pyrkiäkin Helsingin yliopistoon, mutta sitten kadettikoulu tuli vähän siihen samaan aikaan. Mutta et, mä niin kuin sanoisin toimittajana ja siinä, missä minulla niin itselläkin on työssäni, työssäni tai, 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 vaikka sitten kirjojakin tehdessä se tarve ja välttämättömyys pystyä sanottamaan monimutkaisia ja epäkiinnostaviakin asioita sillä tavalla, että niistä tulee yleisölle ymmärrettäviä ja Uskokaa pois kuulijat, mä oon siinä kirjallisesti parempi kuin mä oon suullisesti. Mut, Mara oli siinä, tota, siis hänellä oli tämmöinen tietynlainen niin kuin opettajan viba kyllä. Ja hän pystyi käyttämään sitä hyväkseen myös tiedustelulainsäädännön räätälöinnissä tai, tai siinä, kun, se, sit, ottaa yhteyttä, että miten nämä bitit oikein saadaan kiinni sieltä valon nopeudella liikkumasta kaapelista ynnä muuta, ynnä ihme Niillä yksityiskohtia, mutta kyllä aika hyvinhän sen pystyy, asiat selittämään. Se oli suureksi avuksi. Voin vain olla kiitollinen. Joo, Tuota, siinä, siinä oli ilmeisesti taitoa, että osaisi... Niin kuin. Mä en halua siinäkin. Sanoa, niin siinäkin. En halua sanoa dumb it down, mutta, mutta mun kohdalla se on ainakin niin kuin dumb it down-tyyppistä. myöhemmin hän päätyi tosiaan opettaa Jyväskylän yliopistoja. aina annosta opettaa, mutta siis käytännössä sitten loi tämän tutkinto-ohjelman. Eikö se näin ollut? Kyllä, siis niin kun Eihän, eihän hän nyt sitä aivan yksinään tehnyt, mutta hänelle se niin vastuu annettiin, että lähde kehittämään, lähde rakentamaan. Ja niin hän sitten teki ja rekrytoi sinne vanhoja kollegoitaan muiden muassa. Ja, ja nyt, tota, sähän, sähän kävit niitä kursseja. Ja. Ja. Minä, jos mainitsit oikein, niin tota, mikä fiilis? koska niin kuin mä, mä, oon vaan, mä, oon vaan, haastatellut melkein ne kaikki ihmiset, mutta mulle ei ottaa sitten sellaista niin kuin henkilökohtaista tarttumapintaa, että millaista siellä on ollut opiskella. No siis tota, the tables have turned, mutta tota, mulla, mulla oli itse yksi, yksi kokemus jaettavana. Ja siis mä kävin avoimen puolella 25 noppaa, josta sitten 15 oli, oli näitä maravetämiä, eli käytännössä kolme tiedustelukurssia, ja siis ne oli niin kuin todella mielenkiintoisia, ja, ja tässä oli, ensinnäkin niin mun mielestä ne, se tutkinto-ohjelma tai ne kurssit, ne on sellaisia, että suomalainen liike-elämä voisi niistä hyötyä, että et, et jos tuolla pörssiyrityksessä tehtäisiin välillä muitakin päätöksiä, kuin toimitusjohtajan tai maksimissaan talousjohtajan hanchilla, että jos vaikka vähän niin katsottaisiin sinne horisontin taakse, tai koitaisiin kelailla asioita, ja, ja, ja musta tuntui, niin kuin, että, että Maralla oli aika paljon tätä kulmaa just tässä, että tämä on, niin kuin, tää on kokonaisvaltaisesti hyödyttävää. Ja sitten mä myös, niin kuin mä oon toisessa jaksossa maininnut, että, että, jos ei ole aina koulu kiinnostunut eikä varsinkaan mikään matemaattinen, niin sitten kun ruvettiin jotain signaalitiedustelulaskuja tekemään siihen. Sitten se oli yhtäkkiä ihan saakelin mielenkiintoista. Tehän muuten, kuin ostetaan koko kauppa tyhjäksi vesimeloneista. Niin, juurikin joo. näin. juurikin näin. Sitten sä rupeat laskemaan, että 420 Matikka tonne. Mutta toi Joo, juurikin näin. Niin. Okay. Joo, joo, näin. Mm. Juurikin se näin. on se motivaatio. Just näin. Mutta mulla oli siinä, siinä oli semmoinen makea keissi, kun tota, yhden kurssin lopuksi tehdään sitten tiedusteluanalyysi ja tiedusteluraportti, joka pitää tai piti Maralle tuota, esitellä. Ja, ja, tuota, meidän ryhmälle päätyi kysymykseksi siinä, että mikä on Venäjän hybridivaikuttamisen kehittyminen Suomeen kohtaan seuraavan kymmenen vuoden aikana. Ja se idea, nyt en tuota, kuulijoille tätä selitän, mutta se on tietysti vielä osaavampi kaveri, joka tässä ehkä ACH on, eli Tuota, kilpailevien hypoteesien analyysimenetelmän tuntee mua paremmin, mutta jos mä nopeasti summaisin, niin se on kehitellään tuota, keitellään hypoteeseja, vertaillaan niitä toiseen kerätään, kerätään tai tuota, ja sitten verrataan niitä toisiinsa ideana, että se on vähän niin kuin melkein tällainen matemaattinen tapa, jolla sitten kierretään heuristisia vääristymiä ja tällaisia. Öm, ja meidän ryhmän lopputulos oli se, että Venäjän hybridivaikuttaminen tulee lisääntyä tai Koven, tai muuttumaan niin kuin kovemmiksi äh, niin kuin pehmeistä muuveista Suomea kohtaan. Ja se oli hauska, kun me tehtiin sitä puhtaan, niin kuin me laskeskeltiin siis niin kuin pisteitä tavallaan. Ja sitten kun me sit kun me, me lopettiin lovetetti, se pisteille laskeminen, me hiffattiin, että, että mitä se niin kuin tarkoittaa. että, että Se tulee lisääntyä Suomea kohtaan se 10 vuoden aikana. Sitten kaikille tuli vähän sellainen, että pitäisikö meidän tarkistaa nämä numerot vielä kerran. <laughs> Et, että voisiko se kuitenkin olla se, että se tulee vähenemään? Mikä on aika inhimillinen reaktio. Ja se, mikä siinä oli oikeastaan mielenkiintoista sitten kun 22 talvi tapahtui, niin tuota, se, että koska meidän tota, aineisto, jota meillä oli, ei ollut suomispesifia. niin se sinällään, varsinkin kun meillä oli Baltian maiden tiedustelupalveluista ja muualta sitä matskua, niin sehän sellaisenaan periaatteessa kävisi myöskin esimerkiksi Baltian maihin tai Ukrainaan. Että tuota, sikäli me oltiin ehkä analyysissä me jokseenkin oikeassa ehkä nyt kymmenen niin vuotta, yksi vuosi. Me oltiin, mutta se mikä siinä oli hauskaa, niin tuota, ää, sitten kun meidän esitelmän aika tuli, niin tota, mun, mun, mun tehtävä oli aloittaa, se tehtiin etänä ja tota, mä varmistin sen, että mä olen ajoissa paikalla. Et just heitettiin Villen kanssa yksi päivä läppää, että jos ulkojärjestys paikalla kuuluu 10 minuuttia ennen, niin miten sitten niin kuin netissä. Ja, mä olin saakelisoikoon ajoissa paikalla, mutta sitten mun kone sillä tavalla, että et, tota, mä en edes älynnyt, että, se, että sen piti alkaa jo ja sitten mä tota, jouduin – turvautuu varajärjestelmään. Mä laitoin ryhmälle viestit, että joo, mä, mä, oon, ihan, mä oon ihan just tullut, että mä kännykällä liityn siihen Teamsiin. Tota, Sitten mä saan sen just päälle, kun Mara ääni niin sanoo, että milloin se tämä Ville saapuu oikein paikalle. Pitäisikö teidän aloittaa? Tää ei ole. Mä oon sille, mä paikalla, mä paikalla, lähdetään liikkeelle. Tervetuloa! Ja se meni hyvin. Mutta kiitos siitä, kuuluu kyllä mun muulle ryhmälle. Isosti mä olin, mä olin tota, matkustajani siinä messissä, mutta kyllä mua vähän kuumotti siinä niin kuin Maran tyyppiselle henkilölle tämmöistä rapsaa, koittaa vääntää ja vielä niin Oishan se voinut vääntää vaikka silleen, että ei tekisi siitä niin kuin yhdestä aiheesta, minkä hän osaa niin kuin läpi kotasi, eli Venäjän. Että jos olisi vaikka, niin kuin, en mä tiedä, Etelä-Amerikan maista, niin sitten olisi voinut play the judge niin sanotusti. Mutta sellainen, sellainen. Mä tykkäsin niistä tosi kovasti ja mä suosittelen kyllä. Mä en tiedä, mikä siellä on nykyään tilanne, että miten niitä pystyy käymään. Jotain pystyy avoimessa käymään, niin, niin suosittelen kyllä kaikki käymään, varsinkin liike-elämää. Kyllä niitä tosiaan on avoimessa. Mä ja. jäin vaan nyt miettimään, mua alkoi kiinnostamaan, että tuota, no millaista palautetta sitten tästä tuli opettajalta? Vitsi, noin tarkasti mä en, Mun mielestä se oli hyvää palautetta, koska, koska, mä muistan vaan ajatelleni sitä, että se on, se on joko hyvä palaute tai sitten tulee niin kuin, sitten kyllä kerrotaan, että missä mentiin vikaan, mutta se oli, se oli kyllä kaikki mun mielestä niinku aika, aika hyvää palautetta. Mara, Mara kuitenkin niin ymmärsi rakentavan palautteen päälle sitten siinä, siinä oli niin kuin, saatiin Ehkä korkein arvosana siitä, mutta niin kuin pvlle tyypillisesti aina on jotain parannettavaa. Vertailukelpoinen. Niin, <laughs> niin, juurikin näin. Mä nimittäin aavistelen, että jos te olisitte yrittäneet päästä helpommalla, tai antaneet periksi jännitykselle, tai valinneet vaikka jonkun Etelä-Amerikka-teeman, niin Sitten teidän, teidän opettajanne ei vain olisi ollut yhtä kiinnostunut. Mm. Niin, mm. kyllä. Sitten se olisi heittänyt vasemmalla kädellä niin jonkin, jonkin arvosanan mahdollisesti, mutta te valitsitte teema, joka niin kuin... Hän on varmasti kuunnellut. Joo, kyllä. Ja varmasti tarkkaavaisesti. Mä, mä, olin, mä olin, silleen kivulian tietoinen tästä asiasta niin sillä hetkellä, kun mä presentoin omaa osuuttani. Selvisit siitä. Joo, kyllä, kyllä. With flying colors, mm. mitä ilmeisimmin. <laughs> niinpä, niinpä, Se oli, se oli kyllä tota... Se oli, se oli makea kokemus, täytyy sanoa, siis verrattuna johonkin niin tota, kaupallisiin opintoihin, mitä on aikaisemmin tehnyt, jotka on sit ehkä, ne on sitten pystynyt tekemään sillä vähän vasemmalla kädellä, kun vaan ymmärtää, miten maailma toimii tyyppisesti. Mutta toiminkääskö, justiin viittasit, niin, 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 niin tää, tämä opinto etenkin on tarkoitettu niin kuin universaaliksi ihan kaikilla toimialoilla ja kaik etenkin myöskin business intelligenceen. Mm. Tota. Joo. Niin? No mikä on tota, Maran perintö Suomelle? Saattaa ihan niin paljon aikaa, kun tarvii. <laughs> Mä itse omasta perspektiivistäni en näen ehkä kirkkaimmin Tämän ihmisen ja hänen niin kuin, hyvin persoonallisen presenssiinsa ja toimintansa, perinnön. Niin kuin, siinä, että mikä, niin kuin, millainen rohkeus ihmisellä on olla myös sellaisessa organisaatiossa, jota minun kaltainen enimmäkseen ulkopuolinen saattaisi ajatella tasapäistävänä harmaana, niin sitten siellä sarkapuvun alla on kuitenkin ihan hitommoinen väriläikkä. Ja se, että hänellä on ollut niin kuin kykyosaaminen kyky, osaaminen, ja, ja, ja rohkeus myöskin, tai jon, niin kuin ainakin jonkinnäköinen sisäsyntyne motivaatio tehdä tämä myös ulkopuolelle tiettäväksi. Ja, ja osoittaa, niin kuin sillä, tota, oso, osoittaa niin kuin se moninaisuus ja se kirjavuus. Ja samalla niin kuin, äh, hän antoi oikeastaan myöskin kasvot myöskin syövälle. Olemalla senkin suhteen avoin, rehellinen. Ja ainakin mulle, niin kuin Mara on, hän oli ja on ollut opettaja ja opetus siitä, että kuinka paljon ihminen ja ihmiset voivat oppia toisistaan. Niin hän itse käytti joskus ilmasuojaa, ja silloin hän taisi kyllä puhua varmaan gr porukasta. Että, että kun saa, et, et, saa, sormen, saa niin sormen niiden pulssille. Ja se on äärimmäisen hyvä oppia. Niin kuin nähdä toinen, kohdata toinen, kyllä se on varmaan aika niin kuin jotain humintin perusperiaatteita myöskin. Mutta silloin siinä myöskin jollain tapaa altistaa itsensä. Niin mulle niin kuin Mara, Maran opetus on opetus rohkeudesta. Kyvystä niin kuin hyväksyä ja, niin kuin omaksua ja hyväksyä ja ottaa huomioon erilaisia perspektiivejä, erilaisia näkökulmia. Silti istua saman pöydän ääressä ja heittää läppääkin, vaikka olisi ihan eri mieltä. Se on, niin kuin, se on, se on niin kuin mulle oso, iso osoitus ihmisyydestä. Joo. Kauniita sanoja. Joo. Kiitos. Joo, kaikki tuo on helppo allekirjoittaa. Miten Mara sanoi itse, minkälaisen perinnön itse hän haluaisi jättää, niin aika hyvin kuvastaa se, että kun näitä nato jäsenyydestä keskusteltiin tietysti silloin 2022 ja 2023, ennen kuin se niin kuin oli, oli ratkaistu sitten myöhemmin huhtikuussa. Ja hän sanoi, että ei tätä meille tehdä, tätä nato jäsenyyttä. se tehdään lapsen lapsille se nato ja, ja, tämä niin korostaa niin omaa näkemystään siitä suhtautumisesta kokonaispuolustukseen ja, ja, ja myöskin samaan tiedustelussa. Niin niitä on paljon, niitä mitä Mara on jättänyt tietysti urasan varrella, oli sitten niin tota, tekniseen kehittämiseen liittyen ja niin edelleen. ja, ja nehän on pitkään, pitkään käytössä ja sitten vielä myöskin tähän koulutukseen kaikilla tavalla, mistä tässä on keskusteltu. Kyllä. Eli, eli tämmöinen mies. Joo, ison, ison, jäljen jättää varmasti. Tota jos meidän kuulijoita Martti ja Karin elämää kokemukset suomalaisen sotilastiedustelun parissa ja muutenkin edesottamukset elämässä kiinnostaa, eikä, eikä vielä ole tätä käsikirjoitukset eivät pala teosta ole ottanut haltuun, kuunnellut tai lukenut, niin lämmin suositus ottamaan kyseinen opus kauniiseen käteen ja, ja käydä se läpi. Ö, me puolestaan jatketaan seuraavassa jaksossa Laura ja Harrin kanssa yleisemmin sotilastiedustelusta. Kiitos Laura ja Harri tästä jaksosta. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia. Se kunnia. <laughs>